tekemässä tästä maailmasta parempi paikka, olla rakentamassa maailman rauhaa. Ja itse asiassa pahait uskookin, että maailman rauha ei ole vain mahdollinen, mutta se on väistämätön. Pahait järjestää puolivuosittain kesä- ja talvitapahtumia, ja ne kaikki on tervetulleita. Ihan kaikki, jotka haluaa olla mukana tekemässä tästä maailmasta paremman paikan ja yhteisöllisemmän paikan. Ja tänä kesänä meidän kansallinen kesätapahtuma, se alkoi perjantaina, ja me ollaan kokoonnut tuolla Kalevanniemen koululla, eli kivenheiton päässä lähestulkoon. Ja siellä on noin 250, voi olla 300kin, kuka noissa laskuissa enää pysyy, niin ihmistä kokoontuneet pohtimaan aihetta maailmanrauhan rakenteet, että mitä se oikein tarkoittaa ruohonjuuritasolla, yksilön kannalta, yhteiskunnalliselta kannalta, mitä haasteita se tuo, mitä mahdollisuuksia se tuo. Enemmän tietoa bahaiuskosta ja bahaiuskon perusteista Bahaulahista saa tänä iltana tuolla Kalevanniemen koululla. Osoite on Opintie 2. Siellä Christopher salissa kello 19 kerrotaan lisää bahaiuskosta. Mutta pitemmittä puhetta päästetään esiintyjät lauteille. Itse asiassa tässä mun ympärillä onkin aika monta ensimmäisen jutun esiintyjää. Meillä on täällä lapsia ja heitä on treenauttanut paikallinen naantalilainen julkkis Tuula Kuitunen, joka on ainakin parikymmentä vuotta ollut töissä Naantalin apteekissa, eli moni varmaan tunnistaa hänet tavalla tai toisella. Ja lapset laulaa 3 kappaletta, jotka kertoo siitä, kuinka erilainen on kaunista. Ja jos Tuula haluaa, niin kertoo vielä vähän lisää noista kappaleista ja sitten lapset päästetään laulamaan. No niin, me on lasten kanssa koko aamupäivä tässä treenattu ja harjoiteltu lauluja. Ja ensimmäinen laulu on tosiaankin liittyy teemaan. Noin 26 vuotta sitten YK:lla, tai 25 mä huono matikassa, oli teemavuosi, rauhan vuosi, jolloin sitten kaikkialla maailmassa mietittiin keinoja, miten maailman rauha saadaan rakentumaan. Ja sinä vuonna sitten mun omat lapset oli pieniä ja mä tein lapsille sitten semmoisen rauhanlaulun, jonka nimi on Jättiläinen. Ja ajatus on siitä, että maapallo on kuin jättiläinen ja se on se yksi kokonaisuus, jolla on paljon toimintoja. Ja tää laulu kertoo kyllä puolestaan, että kaikki saa yhtyä lauluun ja ainakin näihin teholiikkeisiin, mitkä liittyy tähän lauluun. Eli Jättiläinen oli se ensimmäinen.